Täällä ollaan taas Meijorsilla ja pitkästä aikaa R-Logissa vieraana Peetu. Viimeksi, siitähän on, tässä on aika hyvä tovi, siis se oli ennen noita syksyn kisoja. Joo, mä just mietin kanssa, koska se oli, on siitä sen verran aikaa. Joo, no itse asiassa tässä vaiheessa hypätään vähän vielä sit ajan se taaksepäin, eli sulla jäi vähän nälkä noista kisoista. Ei mennyt nyt. Lievä. Joo. Kerro vähän siitä. No, sijoitus oli se sama neljäs, mikä oli keväällä ja sitä lähti parantamaan. Se ei sitten parantunut positiivista, että kunto oli parempi. Mm-hmm. Ja se nyt on varmaan tärkeä, että se oma kehitys menee eteenpäin, mutta ei mitään, siellä jätkät oli parempi. Että ei riittänyt. Tänä syksynä uudestaan. Syksyyn mennään jo ja tätä kevät nyt väliin ja koitetaan vähän kasvaa ja kehittyä ja tehdään kaikki paremmin ja syksyyn sitten uudestaan. Niin, sä oot tehnyt nyt aika suuriakin muutoksia, eli sulla on uusi valmentaja, kerro vähän siitä. Joo, tossa oikeastaan vuodenvaihteessa pistettiin kaikki uusiksi, että se kisojen jälkeen loppuvuosi, niin se nyt meni vähän omalla painollaan silleen suunnitellessa ja vähän niinku tyhjänpään leijuessa, mutta vuoden vaihteesta, niin sit kuviot kuntoon, että oikeastaan valmentaja vaihtui, tiimi vaihtui. Eli valmentaja nyt tällä hetkellä niin tulee Ruotsista sellainen herra kuin Miro de la Rua. Okei, mitäs merittäjä, onks hän niinku... Itse on kehonrakentaja, mutta että hänellä on tosi paljon niin kuin just fysiikkasarjaa. Kilpailijoita ihan ammattilaisia asti. Ja tämä tiimi sitten liittyy ilmeisesti häneen jotenkin vai? No itse asiassa ei, että tiimi on ihan Suomesta, mutta silti haettiin nyt sitä, että sieltä nyt tulee niin kuin selkeästi se niin kuin vertaistuki, että pitää olla muita saman lajin kilpailijoita. Ja ketäs muuten tähän, siis mikä tiimi on kyllä? Mä vaihdoin nyt tuonne Solanaa. Okei. Solanaa, eli että siellä on nyt sit menestyneempää kaveri potkimassa perseelle. Just näin, joo. Se yhteishenkihän siellä on ihan loistava. Kyllä, se on niinku se, mitä siltä tiimiltä hain, koska kaikki sponsorihommat ja tommoset niinku oli entuudestaan. Ei jäänyt niinku mitään kaunaa niinku edelliseen Forsen tiimiinkään. Kiitos siitä, Sports Nutritionille, että sponssihommat jatkuu ihan ennallaan, vaikka sieltä nyt kisatiimi vaihtuikin. No. Mutta aikamoista. Niin, Solanallakin on aika iso se tiimi. Joo. Sieltä löytyy fysiikkaa, sieltä löytyy paljon naisten lajien kilpailijoita ja näin. Et siinä on silleen aika varmaan niin kuin hyvä sinänsä se porukka, että siellä on se tietynlainen niin kuin osaaminen siihen koko kisaprosessiin ja muun olemassa varmasti. Vähän ehkä tuosta kiinnostaa, että kun sanoit, että on niinku ruoka ja treenaaminen, tästä ruokavalio ja tämmöiset niinku muuttunut, niin mitä siellä on käytännössä sitten muuttunut tämän niinku uuden coachin myötä? Joo, eli aika niinku perusmeiningillä voisi niinku sanoa, että mennään nyt tosiaan sit niinku heti tammikuusta, niin nyt niinku katse on siellä ensi syksyssä ja nyt on niinku ruokavalio on kontrolloitu ja treenit on kontrolloitu ja aika pitkälle niinku jo niinku tästä tämmönen 9-10 kuukautta ennen kisoja. Onko sulla sitten aikaisemmin ollut off season sit vähän semmoista niinku enemmän semmoista kuin vähän fiiliksen mukaan menemistä. Mä aika pitkälle itse tehnyt offit tähän asti ja ihan hyvin ne on toiminut, että jos nyt katsoo vaikka kevään syksyn väliä, että kisapainossa oli ero +2 kiloa. Ja kuitenkin oli kireempi ja paremmassa kunnossa, että ei se nyt niinku ihan niinku vituiksi on mennyt aikaisemminkaan, niin jaa. Mutta kyllä mä haluan, että siinä on nyt se joku koko aika seuraa sen prosessin nyt niinku, että alusta loppuun ja viikoittain ollaan sitten yhteydessä ja katsotaan ja tehdään tarvittavat muutokset sitten, että kyllä ne mestarit varmaankin tehdään nimenomaan, tai se varmaankin vaan tehdään siellä off-season. Periaatteessahan niin kuin lainausmerkeissä kuka tahansa voi dietata, mutta se, että se pystyy olemaan johdonmukainen siinä niin kuin plussakaloria-aikana, niin se on niin kuin se avain. Itsehän olen kokeillut tässä nyt viime päivinä aika vahvasti Ben & Jerry's
dieettiä ja no, se nähdään sitten syksyllä. Et jos se nyt miettii, jos se nyt miettii, että on kaksi tasaväkistä kisaa ja molemmat tekee sen dietin niin hyvin kuin voi tehdä ja todennäköisesti näin se niin todellisuudessakin menee, niin siihen jää se offi, millä tehdään sitten ne erot. Niin miksei sitä offia vetäisi nyt sitten niin hyvin kuin sen voi vetää, just eikä vähän sinne päin. Just näin. Mites tota, jos nyt ajatellaan niin kuin Men's Physique-lajina, se on mulle vähän niin kuin, en vertaa sitä lajina bikiniin, mutta se on mulle niin kuin tuomarointi perusteeltaan vähän samanlainen, että mä en niin kuin ihan ymmärrä sitä, että siis mä ymmärrän, että pitää olla siis kapea vyötärö ja suhteessa leveäseen hartialinjaan tietysti. Ne on niin kuin ne selkeät semmoiset. Siisti keskivartalo, nätit vatsalihakset tällä tavalla. Isot olkapäät on tietysti hyvästä. Semmoinen kohtalaisen hyvin muodostunut selkä, mutta sit tota, mitä sä näet? Mitkä on niin kuin ne? Onko mä nyt ihan, niin kuin ihan väärässä tässä omassa arviossani? Ja mitkä sä näet, että on ne tärkeimmät lihasryhmät tai ne tavallaan fysiikan piirteet, mitä siinä, mitkä tuossa laissa ratkaisee? No kyllä sitten tulee melkein se vyötärö-hartia-suhde on varmaan se isoin, että mikä siinä nyt niin kuin merkkaa sit se symmetrisyys ja semmoinen tasaisuus, että siellä nyt ei tietysti, että sä et tee vaikka isoilla käsillä mitään, jos sulla on tosi pienet olkapäät. Sehän näyttää todella typerältä, mutta joo. No niin, se näyttää typerältä kyllä aina. Niin, mutta et sepä se, että siinä, niin kuin, siinä haetaan enemmänkin ehkä sitä kokonaisuutta. Just. Tänään me treenataan käsiä, hauisojentajaa, niin miten se niin kuin, esimerkiksi sun treeniprioriteettilistalla, missä ne kädet on? No kädet on viikon viimeinen treeni, että se nyt ehkä kertoo jotain, mutta kyllä mä ainakin sitten se ojentajaa koitan itse niin kuin keskittyä pikkasen enemmän ja tehnyt sen aina niin kuin ensin, koska sitten taas mulla menee niin päin, että hauis on tosi dominoiva tossa kädessä, että sitten sille saattaa riittää ihan parikin liikettä. Mutta se on niin kuin, että Men's Physiquessäkään vaikka niitä ei varsin flexailla, niin sitäkään ei pidä väheksyä sitä tumppuosastoa. Joo, ei. Ja kyllä se varsinkin se ojentaja, se tekee sitten niin paljon siihen totta. Sitten. No sen ojentajan sä pystyt pamauttaa sille ehkä sille no joo, ohi mennä. Joo, kyllä No mutta ei, tota, eiköhän me ruveta tästä jumppaa noita hanskoja, niin joo. Stay tuned. Eli nyt me tehdään pikku tommonen spesiaali hommeli. Selitäs nyt, me otetaan tossa taljassa. Me olisi 6 liikettä yhteensä. Joo. Joo. Eli täällä on semmonen niinku pyramiidimainen, että lisätään liikkeitä. Joo. Nytte. Eli aloitetaan hauiskääntö käsipainoilla. Se on nyt aina ensimmäinen ja viimeinen liike. Sitten siinä tulee hauiskääntö köydellä, tangolla, ojentajat köydellä, tangolla ja dipit. Eli se nyt lähtee esimerkiksi ensimmäinen kierros ja tehdään aina 10 toistoa liike. Eli käsipainoilla 10, pieni tauko, siinä on eka kierros. Käsipainot, köysi, käsipainot, siinä on toka kierros. Käsipaino, köysi, tanko, käsipainot. Aina se käppäri tulee aina sen lopun. Joo. Siihen puolen väliin asti. Sitten me lähdetään puolessa välissä, kun kaikki on tehty putkeen, pudottaa sieltä alusta. Eli käsipainot ekana, hauisliikkeet ekana pois. Okei. Okay. No ehkä mä tätä nyt vaan pyörii tähän, niin tota, katsotaan mitä näyttää. Nyt näkyy tää koko setup tässä suht hyvin, niin... Niin. Koittakaa pysyä matkassa. Thank you.
sitten kun mennään liikkeet tulemaan, niin tavallaan ruvetaan mennä peräkkäin, ettei niin vuorotella, vaan tavallaan ruvetaan kyllä vähän tarkkaan. Voit aloittaa saman tien. Tässä tietää, että tästä videosta ei tule muuten markkaakaan tulee, kun täällä on joku kokoinen CBC taas. Siellä on kyllä oikeus vaatimus tässä kerhoisessa. Nyt kuumat tähän mukavasti. Se oli toinen. Ja toinen. Ja tällä laskulla tulee pitää 12-11 sarjaa yhteensä rundiin. Seuraava on se mukavin, kun siinä 14 on pelkkää haukista. Niin, sit kun tässä ojetaan, että me mennään haukit, ehtii vähän levätä sinne välissä. Thank you.
Näytäisin kun riukkeudessa, missä näin, mutta kauhean painetta. Thank you.
Lähtee varsinainen viedon ros. Ei tähän tulee pelkän käännöt loppuun. Joo. Nää yksi kierros, ne ollaan puolesta. Ainakin noin niinku teoreettisesti. Ei tarvitse mennä niin. Yeah.
mikä Jan Mas. Siinä niin monta. Sä et kyllä sit tehdä. Laskus sekasena. Jos se sekoo laskus, niin aloittaa. Aloittaa musta. Fuck it. Oli mitä oli. Se riittää. Se on niinku full round. Nyt lähdetään tiputtaa. Elikkä käynnys mennään sitten suoraan tuohon. Eli lähdetään silleen, että näetkö mä ollenkaan? Näetkö näet, kun sä näet tässä? Niin. Mennään ihan muuten samaan niin kuin täysi kierros vielä. Viimeisenä liikkeen ei tehdä, ei tehdä kääntöä, vaan tehdään hauistolla köydellä. Okay. Ja sitten aina seuraava aloitetaan siitä, mihin edellinen loppu. Eli sitten taas seuraava aloitetaan köydestä ja lopetetaan haulista, jolloin sieltä aina pikkuhiljaa putoaa se yksi. Joo. Tää on sadistisen kuuroinen suoja. Mennään eteenpäin. Ugh.
se olla? Tästä on tämä pelkkä laskettu. Helpottaa paljon, kun jää toi käsipaino. Tuo käsipaino on siihen loppuun varsinkin tosi rankas. Mutta tavallaan tässä kohtaa, kun rupeaa vertailla tuolla hauksessa, niin ajan tässä meidän hauksessa varsinkin. No, hyvä. Ei muuta kuin seuraava käyntiin.
No, siellä kyllä se pitää lentäjä painoista painettaa. Sivullisia kuvaa. No. Thank you.
Katsotaan, kauan se meni. 40 minuuttia. Ei paha. En mä ite tein yhtä nopeasti. Se on jotenkin tuntuu, että se kello tikittää, niin tulee tehtyä. Kahteen Pekka, se on aika nopea. Mä kyllä varmaan, että tässä menee vähintään 50 minsaa, kun sä heidit sen 45 tunti. Niin... Ei paljon huilautu. Oli helvetin hyvä. Ihan siis, ihan saatanamoinen paine kyllä käsissä tuntuu. Ilman kuitenkaan, että olisi tullut semmoista kovinkaan kauheita tunnetta, niin kun, vaikka osa noista hauiskäännöistä oli vähän semmoisia niin jopa hieman heiteltyjä, niin ei ole semmoista niin kuin apuliike, tai apulihaskipua tuolta. Että ei mennyt hirveästi niin kuin senälle tai olkapäälle, mikä mullakin helposti rupeaa usein niin kuin reagoimaan. Rock and roll.